Hyvät katsojat, tervetuloa Tuima TV:n urheilumaailman pariin. Tänään aiheenamme on urheilu, vedonlyönti ja urheilu. Meillä on vieraana täällä tänään mies, jonka ura vedonlyönnin parissa alkoi jo lukioiässä vedon välittäjänä. Tämän jälkeen hänellä on kerääntynyt yli 30 vuoden kokemus muun muassa Lontoosta ja Las Vegasista ammattivedonlyöjänä. Vedonlyönnin, ei ehkä Grand Old Man, mutta Grand Man, Jorma Vuoksenmaa, tervetuloa. Kiitos. Mitäs tässä nyt talvi tekee tuloa, illat on pimeitä, miten on vedot osunut viime aikoina? No ihan kelvollisesti. Meillä on ollut hyvä vuosi SM-liigan jääkiekossa ja kaikki on niin kuin aika vaihtelevaa tuossa touhussa, mutta et mitään massiivista häviösarjaa ei ole tullut, että niin kuin pienenä palasena leipä maailmaan, niin kuin Tapio Rautavara sanoi, ja sieltä nakerrettaa, että et kun ylipäätänsä niin pitäisi aina hoitaa asiat niin, ettei niin kuin tavallaan mitään väliä, mitä käy yhden syksyn tai vuoden aikana, että hallita riski sillä ja ihan kiitos kelvollisesti. No Suomessa pitkä veto on se suosituin pelikohde ja en tiedä, ihmiset ehkä sitä tiedä, mutta vuonna 1993 se tuli tänne Suomeen ja sä olit mukana tuomassa sitä Veikkauksen kanssa tänne. Niin kerrotko ihan lyhyesti siitä prosessista ja mikä oli sun rooli siinä? Niin tämä tarkkaan ottaen, mä en ollut tuomassa pitkä vetoa Suomeen muuta kuin ehkä välillisenä tällaisena katalysaattorina. Eli kun mä toin Suomeen ensimmäisen ulkomaisen vedonvalittajan, lontoolaisen SSB Overseas Bettingin silloin 80-luvun lopussa, niin se sai aika nopeasti suosiota Suomessa, vaikka Matti Ahde ja nämä Veikkauksen johtajat ja media niin kuin kyseenalaisti mun rehellisyyden, että maksetaanko me voittoja ja näin poispäin, niin siitä huolimatta se Lontoon SSBn asiakaskunta kasvoi mun johdolla muutamassa vuodessa niin 11 rannikkoruotsalaisesta niin 11 000. Ja kun Veikkaus havaitsi tämän, niin varmaankin se oli iso osatekijä, minkä takia pitkä vedon perustaminen nopeutui. Mutta mä en ollut niin kuin, minä tai mun yhtiö ei oltu auttamassa Veikkausta alulle tässä. Sen sijaan kun live bettingin otteluaikainen vedonlyönti alkoi sitten toistakymmentä vuotta myöhemmin, niin siinä me tehtiin töitä Veikkausoden laskutusta vastaan, ja se, että Veikkauksella on nyt tällä hetkellä erittäin mielenkiintoinen ja hieno live-vedonlyönti, niin siitä niin kun meillä on tämän verran ansiota, että autettiin niitä alkuun. Joo, mitäs sitten, niin sulla on kuitenkin aika pitkä, kuten puhuttiin tässä pitkä matka vedonlyönnissä takana, niin mitkä tuossa vuosien varrella on ehkä muuttunut eniten? Onko niinku lajit vaihtunut tai pelattavat pelit, että mitä niinku 30 vuotta sitten pelattiin verrattuna nykypäivään? Muutos on niin huikea, että me voisimme käyttää vartti pelkästään siitä puhumiseen. Totta kai isoin muutoksen yhteinen nimittäjä on internet. Eli internetin myötä pelien vastaanotto ja järjestäminen tuli helpommaksi ja halvemmaksi. Vastaavasti saavutettavissa oleva asiakaskunta kasvoi totta kai räjähdysmäisesti. Nyt ollaan tavallaan tullut tilanteeseen, missä mistä tahansa voidaan pelata mihin lajiin tahansa. Välillisesti netin myötä tuli sitten tämä jo äsken pikkusen sivottu live-vedonlyönti ja sen voimakas kasvu. Eli mitä enemmän näkyy televisioitavaa tai striimiä, niin sitä enemmän on totta kai pelimarkkinoita ja samaan otteluun pystytään tekemään ottelun aikaisesti niin kuin useita vetoja useilla eri markkinoilla. Myös informaation hankkiminen ja käsittely on totta kai tullut hyvin paljon helpommaksi näinä vuosina. Että totta kai netti on vaikuttanut kaikkiin maailman asioihin hyvin paljon ja yleisemminkin tietotekniikka, mutta tälle alalle se on tuonut ihan huikean muutoksen ja tuonut paljon mahdollisuuksia, viisastuttanut tätä pelimarkkinaa. Tästä on vaikeampi saavuttaa etua muihin, mutta vastaavasti pienempi etu riittää nykyisin, kun niin paljon enemmän voi tehdä. No sitten päästään tähän ehkä polttavimpaan puheenaiheeseen, eli tietysti Veikkauksen ja Veikkauksen monopoliasemaan. Ja on paljon puhuttu siitä, että pitäisikö se murtaa vai mikä on tilanne, mutta olisiko tämä Suomi ylipäätänsä kiinnostava markkina näille ulkomaisille vedonlyöntiyhtiöille? Vaikea sanoa.
Meillä on erillinen kielialue ja tarjotaan aika vähän synergioita niin kuin markkinoinnillisesti ja hallinnollisesti ja muuten, mutta suomalaiset pelaa aika paljon ja Suomessa on aika korkea tämmöinen, tai siis korkeampi järkipelikulttuuri kuin muissa, monissa muissa Välimeren maissa, että olematta tämän alan asiantuntija, kyllä mä epäilisin, että totta kai tänne olisi tulijoita joissakin määrin, joissakin ehdoin. No millaisia kustannuksia sitten näille ulkomaisille vedonlyöntiyhtiöille tästä sitten koituisi? Että millaiseen toimintaan se sitten perustuu? Onko ne jotain lisenssimaksuja vai millainen se on se kuluerä, mitä sitten tästä aiheutuu? Noita mallejahan on hyvin paljon, mitä voitaisiin tehdä, jos pelimonopolia lähdettäisiin purkamaan. Kaikkein yksinkertaisin vaihtoehto ehkä olisi puhtaasti myydä korkeilla arvostuksilla just tähän sopivaan markkinatilanneaikaan. Esimerkiksi 49% Suomen valtion pelimonopoleista pois. Toinen mahdollisuus olisi saada sitä välittömästi aika paljon rahaa valtiolle hyvin tärkeisiin asioihin. Toinen vaihtoehto olisi tosiaan tämä lisenssijärjestelmä, mitä sivusit. Eli että testattuja, tutkittuja, vakavia toimijoita otettaisiin Suomen markkinoille ja ne maksaisi jonkinlaisen lisenssin, että ne saa toimia täällä. Ja totta kai ne maksaisi sekin myös välillisesti ja välittömästi veroa ja työllistäisi täällä ja näin poispäin. Ja sitten olisi tämmöisiä malleja, kun pieni on kaunista, eli esimerkiksi kirjastoissa voisi olla pokerihuoneita tai urheiluseurat saisi järjestää pienessä mittakaavassa omia urheilutotoja ja näin poispäin. Noita malleja, miten monopoli voitaisiin purkaa, on usein, että hyvä kysymys, että pitääkö monopoli ylipäätänsä purkaa, koska tämä menee nyt ihan hyvin näinkin. Tämä on hyvä keskustella, että tässä on monta eri vaihtoehtoa ja noin sun kysymät kulut, niin olisi totta kai erilaisia eri malleissa ja voisi sitä kautta sitten tehdä eri vaihtoehdot houkutteleviksi tai vähemmän houkutteleviksi. No mitä sitten, jos leikitään ajatuksella, niin kuin sä äsken tuossa mainitsitkin, että saataisiin ainakin saman tien niin kuin rahaa, jos tämä kilpailu vapautettaisiin, niin saataisiin saman tien rahaa, mutta mitä niin kuin varmaan suurin, niin kuin, mitä ihmiset pelkää siinä, että jos se vapautetaan, niin menettääkö sitten suomalainen liikunta sitten rahaa, koska se periaatteessa myös menee periaatteessa ulkomaisen vedonlyöntiyhtiöille sitten osa niistä voittovaroista totta kai. No edelleenkin tässä mun ehkä tällä hetkellä, mitä eniten kiehtoo mun ajattelu, on se, että puhtaasti myytäisi vähemmistö näistä kaikista yhtiöistä, niin nythän me saataisiin, siis finanssiteoria on fiksu, se niin kuin maailmanmarkkina on fiksu. Jos me nyt myytäisiin suomalaisen pelimonopoliyhtiön osakkeet vapaalle markkinoille, me saataisiin ehkä hintana 20-30 vuosivoittoa tai 10 kertaa liikevaihto tai siis miljardeja rahaa heti, joka auttaisi välittömästi meidän niin kuin terveydenhuollon rahoitukseen tai ties mihin tämä aika rämässä kunnossa oleva kansantalous tarvitsisi sitä rahaa. Eli ei se katoaisi mihinkään tietenkään se tulevien vuosien voitto, vaan se hinnoittuisi välittömästi tänne. Ja mä en väitä, että olisi välttämättä niin kuin hirvittävän hyvä ratkaisu. Mä tällä hetkellä itse järkeen, että se voisi olla, että ainakin pitäisi niin kuin keskustella ja miettiä. Tai tämä lisensseistä on juttu, totta kai kaikki hinnoittuu johonkin sellaiseen, että niitä tulevien vuosien monopolien voittoja ei tietenkään anneta noin vaan ulos, vaan niissä saadaan raha. Mutta jos käy jotain ikävää monopolin kannalta liittyen EU-lainsäädäntöön, ihmisten oikeudentajun kulutustottumuksiin, mahdollisuuksiin ylipäätänsä pelata ulkomaille, vaikka on lisenssi tai ei, niin me voidaan yhtäkkiä menettää tämä etu, mikä valtionyhtiöllä on tällä hetkellä, ilman että saataisiin siitä mitään vastennetta. Mä korostan, että mä en ole tämän asian niin kuin asiantuntija, mutta tämä monopolikysymys ei ole niin itsestäänselvää, että pidetään kynsin hampaan kiinni nykyisestä ja sitten niin kuin opera saa rahansa. Kyllä. Joo, niin, niin toisaalta näetkö, niin kuin, että tässä olisi sitten pahimpina skenaariona, mitä tässä periaatteessa, että mikä voisi olla pahin skenaario tähän? Niin kuin, siis, niin kuin tässä, tietenkin siis, jos kilpailu vapautetaan, niin mikä siellä olisi se pahin skenaario, mitä voisi tapahtua? Että voisiko niin kuin, siitä tulla joku iso ongelma vai niin kuin, onko siinä mitään sellaista? No tämä menee jo filosofiseksi tai maailmankuvalliseksi, mutta niin kuin, voidaan kysyä, että onko tämmöinen järjestelmä ylipäätänsä hyvä, missä
välillisesti verotetaan kaikkein heikoimpia, eli että niin kuin vanhukset ja koululaiset hävii rahaa helmäpelissä ja sitten ne annetaan vanhustenhuoltoon tai nuorisotyöhön tai ongelmapelureille, että niin kuin, no, jos tätä asiaa lähdetään puhtaasti ajattelemaan siltä kannalta, että valtiolla on jonkinlainen oikeus käyttää peliä heikoimpiin yksilöihin suunnattuna välillisen verotuksen muotona, niin silloin voisi ajatella, että okei, että eläkeläisestä voittaa vähemmän rahaa tulevaisuudessa, tai että niin kuin urheilu tai ooppera tai nuorisotyö tulee rahoittaa jostakin muualta. Mutta jos mä itse niin olen varsin valmis maksamaan 2% korkeampaa tuloveroa. Mä arvostan hyvin paljon ajatusta, että olisi perintövero tai omaisuusvero. Mä kannatan vahingollisen kulutuksen verotusta. On niin paljon tärkeitä asioita, mitkä musta kuuluu verottaa ihan muuta eri reittiä budjetissa kuin pelien kautta. Nyt valitettavasti meillä on aika loppumassa. Tästä voitaisiin todellakin puhua todella paljon pidempäänkin. Jorma Vuoksenmaa, kiitos paljon haastattelusta. Kiitos. Tosiaan, tässä oli Tuima TV:n Antti tältä erää. Tervetuloa Tuima TV:n pariin myös jatkossa. Kiitoksia.